Tô sorte in chest. Bro, kuolet siihen haukkuitko shotte? Mene, otat yhden shotin ylimääräistä. Kato, luuttia. Tässä on metallita tossa. Voi totta. Mä muuten ehkä ehdin käyttää sen jopa. Parikin. No ees mä oon sieltä, että sä ääntin ne haukuttaa. Onno! Siinä oli stäkki niitä, toi esti mun vitan medkit. Fuck sake! Mulla vois feels bad, mä mulla vois olla 23 enemmän HP:tä. Oh well. On mennä storm. Joku nokkaantu stormi, se on hyvä. Eli kaikki on solo. No niin, solo ystäväni, tulkaa. Älä kirjaimellisesti tule! Se blokkasi itteensä tonne. Ah, yks on nokki niistä sun tyypeistä. Joku muu haulikotti se, okei. Okay. Ah, se on täällä vielä. Sangari. I have to lose. Mut se haulikotettiin. Mulle tuli ilmoitus. Mä muistan ton pelaajan nimen. Toi tapettiin just äsken. I have to lose. Oh, se on yksi enää elos. Tiedä, rahun kunnian lyksyni tällä. Kato, sä et saa olla elossa, jos tulee Victoria Royale, come on man. Selvästikin. Okei, okay, mä annan sun tehdä ton ramppipusku. Ja mä annoin sun tehdä sitä liikaa. Jättä sinko, mut sä oot valkoisilla. Bro, mitä sä teet? Koitan trappata sun toimintaan. Ei toi yks trappia screen. Kato nyt. Et sä saa olla elossa. En saa olla. Aina tarvi. Avoa sua. Okei, sillä työltit pois ja mä laserin tosi pahasti. Nyt vittu pusketaan. Se on ihan non... Ako se lähti haamupaskana vittu pois. Mä voidaan vaan pölliä sen base tai... Se base on al... Ah, muuten! Se on nää kaks, on jos nää kaks... Tää on tyyppi vielä. Jep. 46 tehty. Nyt jos nää kaks kuolee, niin se on enää soul. Okei. Mä etsä tapata nokkaan tolla. Okei, no se on yks meitä vasta senä. Ja se on varmaan siellä satama paikas. Itseasiassa mä saatan nähä vielä osin siitä. Siellä puilta on vielä. Mä ammuin ohi tästä puulta. Ei jumalauta jää. Vai juonko mä slurpin? Juoppa. Juot toi kans sit sen säkkiä, jos ehit. No tällaista mä just halusin. Mä saan täällä. Ah, se on muuten täst... Oh, mä kuossasin sen, nais! Nice. Mitä? Mitä? Kato mitä? Tu, kato tätä! Aa! Tässä on joku base. Miks mä en nähnyt? Miks mä en nähnyt? Okei. Okay. Ihan... Ai mä tiputin nää! Mä ammuin vaan yhden niistä rikkiä, ne sattuu oleen siinä. Tänne tähtää väkeä. 2000. Kaksi puilta nappaa, ai jumma. Hui saakeli oli mäkin lähellä. Tosiaan ei voinut puiltata taas tohon aasin kohtaan. Niillä on heavy sniperi. Ota minigun, ah. Pysto, vittu. Nokki! Oi oi, toinen tossa vuorolla! Onks sulla minigani?
Ei, kun sä otit sen. Okei. Ei kestä kiittää. No mulla on... Kai mä spreijaan sen minikanella kohta. Voisi. Pidä vaan tuota pressyä, mä oon mun taktikaalilla hoitella. Suosittelisin silti, että täällä puske liikaa. Entäs mä oon siinä kiinni? Missä on kaikki, mutta sain sen no joo. Matias by the way. www.get-vbucks ja Matias. Ois mennyt suoraan, mutta... Ah, Chermo. Tuossa on muuten launchpäri, jos sä haluut tulla sille. Mä meitten pallon. Keksin muutakaan kohtaa, mihin heittää tota, kun alue on niin kaukana täällä. Ei, joku lautan. Laseras mut täältä ilmattomasta. Ei, joku lautan. Niin nukkaa mut tänne ilmaan. Okei. Okay. Se oli vittu mun far. Ne nokkas mut sinne vittu, mä en nähtynyt ländään ennen kuin mä olin kuollut jo. Amazing. Ja hei, mä teen semmoista edestakas liikettä, yeah. Kyllä mä koitin väistellä. Siis ei tolle voi mitään, että jos niillä on vaan hyvä sihti ja ne osaa laserata ilmasta, niin mitä sä voit tehdä? Maksei. Ah no, se on kaksi tyyppiä. Ja se on nää paremmat tyypit. En mä näitä voita, kun ei mulla ole kombattia. Mä tarvisin kombattia ainakin, että mulla olisi toivoa. Mulla on infanteri ainoana aseena, niin hyvä tällä tapella, haulikoita vasta. Oh fuck sake, tää vitun rautaseinä. Holy shit, what the fuck? mä en pitänyt sanoa mitään, mutta sä rupee vittu paskoon, niin mitä sillä ei. Yo DJ, put a nitty back to the record baby, and give me this right now!